No niin, Hongdaen kaduille päästiin. Tässä on tällä hetkellä tosi hiljasta, kun tässä on selvästi vaan kämppiä. Syy miksi mä oon kävelemässä tällaisella hiljaisella alueella on, kun mä oon menossa on sen ison joen varteen, mikä jakaa ton kaupungin niin kuin etelään ja pohjoiseen, niin lähdetään katsoa mitä sieltä löytyy. Sää on tosi hyvä ainakin. Ja tää aurinko paistaa ja jo veikkaan, että se oli kylmin päivä mitä tulee olemaan se palatsipäivä. Tuli sitä räntää, mutta nyt on sää tosi kiva ja vaikka ihan parhaasti lämmintä, niin aurinko lämmittää jo tosi paljon. Eli ihan eri lailla kuin Suomessa. Lähdetään katsoa mitä sieltä joenrannasta löytyy. Vielä täälläkin joku piippu tupruttaa. Vaikka ilmanlaatu onkin kyllä oikein hyvä, mutta joku voimala on tässä näin. Vissiin välillä jos Kiinasta tuulee oikein pahasti, niin sit voi tulla huonompi ilmanlaatu, mutta nyt on ainakin tosi hyvä ollut. Jees, eli nyt päästiin tähän aika joen rantaan. Paljon näkyy isoja taloja, jokea ei vielä niinkään. Taitaa vielä vähän päästä paremmalle näköalalle. Katsotaan mitä löytyy. Hienosti laitettu toimistolla olla kuntoon. Tällaiset pienet puistot tuntuu olevan tosi yleisiä täällä. Et niissä on just jotain vähän pystyy reenailemaan ja siinä on istumapaikkoja tolleen. Tuolla olisi näkee noita kauempana noita katufillareitakin vois vuokrata. En tiedä olisiko sellaisille mitään käyttöä jossain vaiheessa. Pitää katsoa. Sitten tänne Seogangin sillalle ja tuuli on tietysti kova niin kuin kaikilla silloilla. On hyvät näkymät ja myös toisella puolella siellä näkyy se tehdaskin mikä nähtiin äsken. Joo ja mulla ei ollut aluksi tarkoitus lähteä katsoa sitä Seoulin World Cup stadionia, missä pelattiin Fudiksen MM-kisat, oli se 2002. Mut nyt päätinkin lähteä, että se mukavasti pääsee yhdellä metrolla ja sisäänpääsy sinne pitäisi olla aika halpaa, niin, tai sellaiselle kierrokselle, niin lähdetään katsoa miltä se MM-kisastadionin täällä Seoulissa silloin 2002 on näyttänyt. Eihän sitä oikein pääse kuvaamaan, mutta siinä se möllöttää se stadion. Leffateatterikin ton mukaan pitäisi olla ja joku hypermarketti ja mitä liene. Kaiken näköistä. Saunakin löytyy sieltä. Jes, kasvus. Tosiaan pikku leffateatteri ja jotain kaiken näköistä tässä. Siinä on pikku pienoismalli, jotain tietoja. Eli 98 aloitettu rakentaa ja 2001 valmistunut ihan lopussa. Ja pinta-alaa on ja 66 000, vähän yli 66 000 paikkaa. Siis ihan huikea, että täällä ollaan nyt täällä alakerrassa, missä on pukuhuoneet ja toi lehdistöhuone ja näin. Niin tää maksoi niinku tonnin, eli 1 euron. Sitten toi lähti vielä, mä en niinku ihan heti löytänyt tänne, että mistä tänne pääsee. Toi nainen lähti vielä näyttää mulle ja se niinku vei mut tänne näin ja täällä sitä ollaan. Tässä on selvästi Ranskan tiimi ja Kingit päässyt siihen, niin sitten se kertoi vielä, että Korea pääsi niinku semifinaaleihin ja hävisi vasta Saksalle, et mä en muistanut, että niillä meni niin hyvin. Yeah. Joo, tässä tosiaan tää pukkari. Katsotaan mitäs täältä löytyy. Niin vasemmalle hierontapöytä totta kai. Joo. Sitten pukkarin puolelle ihan kivat lokerikot ja flappitaulukin totta kai. Vois kirjoittaa jotain siihen. Ei nyt taida jaksaa. Joo, sitten täällä on vielä, saaks valot päälle saa. Nättiä. Täällä on. Voi jalatkin siinä huudella. Tässä on ihan hienot kuvat talvelta. Siinä on joku iltakuva. Sitten on vielä syksyltä.
sisältä. Onpas siinä paljon vihreät. Mä en pystynyt vastustamaan kiusausta ja tulin kattoo vielä tuomareiden huonetta. Siellä on hyvät nahkapenkit. Että. Siellä on niiden pukutilatkin. Kyllä, kyllä. Jes, ei muuta kuin sitten kentälle vaan. Let's go. Sieltä voi telkkaristakin katsoa valvontakamerakuvaa, mut nyt mennään. On tää varmaan MM-kisojen aika ollut ihan hauskaa, kun tästä lähtee tulemaan. Niin. Tähän kentälle tulee. Hyvät on näkymät. Joo, en tiedä milloin alkaa toi kausi, fudiskausi täällä taas. Mutta miksei, voisi tulla ihan hyvin katsoa ihan matsin tätäkin. Sen mä oon päättänyt, että baseballia ainakin pitää tulla ihmettelemään. Mut kyllä mielellään tulisi katsoa myös fudistakin, että millä se täällä näyttää. Tällaista. Aitiotkin löytyy sieltä ylä- ja alakatsomun välistä. Ei siinä. On täällä varmaan aika hyvä meno ollut MM-kisojen aikaa. Voin kuvitella. Sellaista. Oli magea käydä kyllä kattoo täällä. Yes. Joo, ei tullut kyllä ihan sellainen päivä mitä ajattelin, mutta hyvä niin, koska ihan oli hauskaa lähteä tänne. Ajattelin, että voisikin käydä täällä kattelemaan tää stadioni. Ja nyt lähden Hongdaen päin takaisin kattelemaan, jos sieltä löytyy jotain hauskaa. Joo, tulin tänne Digital Media City asemalle. Ajattelin, että täällä olisi jotain ihmeellistä, mutta eipä täällä oikein ole isoja lasitaloja vaan. Tänne lähtee Hongdaen päin. Yes, perjantai. Tästä lähtee eka sojutesti. Katsotaan miltä maistuu. Näyttäisi olevan joku veriappelsiinimakuna ja 13 volttia. Tää on tätä korealaisten lempijuomaa. No niin, tästä lähtee eka huikka. Katsotaan mitä en käy. Joo. Appelsiini. Ja kyllä tästä toi viina maistuu aika hyvin taustalle, eli vähän kuin tuollaista teini-aikoina olisi tehnyt vähän vahvempaa blandista, viinablandista mehuun, niin ihan samaltahan se maistuu, mutta ihan, joo. Ja kello on vähän yli 8, eli varmaan meno alkaa olla kuumimmillaan ja lähdetään tonne Hongdaen kävelykadulle nyt vihdoin viimein kattelee. Suunnitelmat tosiaan muuttui vähän tuossa päivällä, että ei tullut päivällä mentyä siihen, mutta nyt pitäisi olla illalle elämää ja siinä on tosi paljon valoja ja kaikkea nähtävää, niin katsotaan mitä löytyy. Nyt voidaan samalla testailla vähän, että onko se GoProsta mihinkään pimeässä, eli nyt lähdettiin kohti sitä Hongnik University kävelykatu. Eli tossa Hongdaessa on semmonen, missä on paljon kaikkea, niin katsotaan mitä löytyy. Joo, eli tässä on tämmönen Hongdaen pääkatu. Tässä menee just metrolinjat kanssa alhaalla. Päästiin tänne kävelykadulle ja tää on kunnon tukoshoa. Eilen tää päivällä ei ollut ketään. Tää on ihan täynnä. Pakko kuvaa nyt vähän kun tänne asti päästiin, niin siellä näki korealaista karaokea tossa noin. Tuolla jengi laulaa. Sitten niillä on jotain noita peliluolia tuolla, jotain noita isoja pehmoleluja ja sitten
dartsia heitetään ja ylhäällä näyttää sit siellä olisi joku tanssilatte, pitää yllä mennä sisään. Vaikka meillä on muumeekin täällä näin. Pakko ottaa video tässä on niinku 16 nappulaa. On läijällä joku 200 koukut, ei mitään kombo vaan jatkuu. Nyt 1000 lähestyy jo. Siinä meni 1000. Ja jalat käy. Siellä kalat venailee. Mitäs otettais? Siellä on jotain hapsuja. Kaiken näköistä. Siellä jotkut lahnat vaan. Lölly. Mustekalaa. Mitä olisi tällaisia? Siellä on vähän isompaa munnia. Olisiko tää hyvä?